Näin innostu liikaa. Miksi näin? Mitä isi on mennyt? Aro, älä tipu pöllöä. Ei se pulle. Kukkuu. Saa lukata. Ota siitä kamera. Ei ota siitä kamera. Tää ei edes Viisi. mulla ei ollut viime. No ei sillä niin. Kato nyt sinne. Mitä? Iski silmärein. Tee tällä rein. Tee tällä kato. Väärin. Siellä. Saatko siellä? Lähden vaan tipaan reilulti sitten pöydässä. Sun saatko siihen semmosen klimin, kun sillä oli sillä venyhillillä, kato hampaaseen. Niin just. Bling! Se kun valo varmasti. Joo, niin. Katsoitteko te sen sarjan, sen Australialla sen sarjan? Palueeri vai? Joo. Tuija kattoi ja tytöt kattoi sen viime viikolla siellä. Katsoitte se eilen syy filmin? Joo. Ei muista Se ole. oli hyvä. Olis hauskaa, Se oli kun oli Piipelissä. sen on voinut ottaa videoita. Junttiloilla ja... Eikö oli vaan Annu mukana? Hannu ja... Ei ole muuta pahaa. Kiitos kortti. Tuossa tervetulokortti. Hämähäkki, hui! Meipä. Me lähdettiin silloin. Ei filmitä. Hämähäkki filmi. Ei se tuolla tekemään tossa. On se sisällä vaan? Tuija vaan. Se ei liian. Nyt heitää Tuijan puolesta. Äiti. Sä olit mukana filmissä. Äiti ja pää. Kuntoa! Se lukee naisnimi. Täällä filmataan. Onkohan se Juha vielä nukkumassa, kun se on lehtiä jakanut? Vielä varmaan. Yksi. Mitä siitä taas? Niin, sitä pikkuukkoa teille. Sitä kaljoa vaan. Kukkesi, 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 kukkesi. Kukkesi, kuu. Kukkesi, kuu. Se tällä. Se tällä. Ei mitäkin hyvää. No niin, nyt tulee tällä. Nyt lekaa filmat. Aha. Tekee ruokaa. Joo, seuras niin, ettei ollenkaan tiedä. Filmat vai koko ajan. Joo, ettei tiedä mitään. Joo. Äiti. Ai, ai. Juo vähän lääkettä. Juo lääkettä. Lääkettä vähän. Vähän lääkettä. Minä